Tervepä terve! Täällä täällähän oli ihan kriittiset hetket, kun tuossa tuota, niin tota, justiinsa, siis kello kolme, joka nyt oli tuossa muutama minuutti sitten, tulin tota, niin, tuommoiselta pieneltä raikkalta kauppakävelyltä. Ja kun siis pääsin tähän sisälle, ja tuossa otin vähän niin kuin pois ja sitten reppua keittiön heitin, ja sitten niinku vilkasin kelloa ja katsoin, että se on tasan kolme. Ja sitten semmoinen niinku parin sekunnin miettiminen silleen, että ei hitto. Sehän on formulat alkamassa ihan justiinsa. Ja välittömästi kone päälle tuolta ja telkkari auki ja ehdin saada kuvaan ruutuun siinä vaiheessa, kun ne oli tuolla lämmittelykierroksella ja menossa. Että aika liki oli. En niinku tajunnut yhtään tuolla, tuolla niinku mennessä katsoa tuota kello, että mitä se nyt niin sitten suurin piirtein Hyvissä jo kuitenkin lähdin, ei siinä mitään. Ja tuota, niin, mutta niin sitä vaan aikaa meni tuossa, kun kävin Lidlissä ja kävin City Marketissa. Lidlistä hain taas perinteiset tofu ja vähän, vähän suklaata. Ja sitten tota... No siis City Marketin piti mennä sen takia, että kun tätä, tätä perus Serlan oravan nahka vessapaperia, tämmöistä kahdeksan rullan pakettia, niin ei, Siis ei ole meidän lähimarketissa tuossa noin. pitää mennä aina niin kuin isoon kauppaan asti hakemaan mokomaa. Että, siis lähimarketissa on niin kuin 24 rullaa. No mihin semmoisen nyt laitat sitten? Mihinkään mahdu. Toi on just kahdeksan rullaa menee just aina näppärästi tonne totani, vessan lavuaari alle kaappiin. Aivan täydellinen koko kahdeksan rullaa. Ei mitään 24. Ja tota, sitten samalla hain vähän myös, no pikkasen formula evästä sieltä tuosta tota, niin No tuommoista jotakin en aiemmin ostanut. Linssisipsiä, öö, tuommoista sour cream sweetsiliä ja sitten otin täältä ihan kauden viimeisen kisan kunniaksi niin konvehtirasian. Tämä on tämmöinen sinkkurasia taas tämmöinen yhden kerroksen Niin tota, semmoiset pienet tosta hain. Mutta sitten pettymys City Marketista, kun siis oikeastaan siis tuon vessapaperin lisäksi lähdin sieltä hakemaan kahta teetä, tai toinen on siis semmoinen Liptonin semmoinen, semmoinen hauruke juttu, semmonen sweet dream, jotakin kamomilla, mitä sinne onkaan, semmoinen, että ei sitä ainakaan turha niinku turhaa virkistä, vaikka vähän illempanakin jois. Ei ollut. Ei näkynyt missään. Ja sitten toinen, niin Nordqvistin vihreätä jouluteetä. Meillä on yksi paketti, kun oli fiksu, ja ostin sitä vuosi sitten jemmaan jo valmiiksi yhden paketin, että kun tulee semmoinen joulutee aika, niin sitten sitä on heti kaapissa. Se on nyt siellä avattu, ja ajattelin, että ostan lisää sitä, ei yhtään, ei yhtään. Mutta nyt me ollaan, on, tuossa matkalla oikeastaan tuli semmoinen, joku, joku, muistikuva siitä, että me on nähnyt niitä paketteja kyllä sitten taas tuolla ihan S-Marketin hyllyllä. Eli kunhan minä seuraavan kerran menen S-Markettiin, niin pitääpä laittaa listaan, että Nordqvistin vihretä jouluteetä, niin se on tota, siis ihan semmoisia pusseja, pusseja vaan, niin, tuota, niin se on oikein hyvä. Niin sitä. Mutta nyt ei sitten kumpaakaan en nyt saanut. Molempia kuitenkin vähän tuolla vielä on, mutta tota niin, kriittisillä rajoilla aletaan kohta pikkuhiljaa mennä. Jännittävä oli toi kisan alku, tuossa noin ensimmäiset mutkat siellä kovasti. Leclerc yritti päästä Verstappenista ohi, mutta ei päässyt. Ja nyt sitten varmaan seuraavan puolentoista tuntiin ei tapahdu juurikaan yhtään mitään. Mutta onpahan herkkuja kuitenkin. Aa, niin, mullistavia asioita on tapahtunut tällä viikolla. Nimittäin minä olen nykyään jälleen neljän vuoden harharetken jälkeen autoton ihminen. Ei enää seiso fokus tuolla pihalla. Totesin tuossa, tota, niin sitä olin miettinyt tuossa joskus aiemminkin jo, että aika vähällä käytöllä se loppui. Ja lopuksi sitten kuitenkin meikäläisellä on semmoinen oma auto. Ja nyt sitten kun tuli hankittu tuo tota, niin sähköfillari, millä on tarkoitus polkea ihan, ihan niin kuin ympäri vuoden, niin kuin kaikkia arkiajojakin, niin tota, tulin siihen päätökseen, että pistetään auto, ei nyt ihan lihoiksi, mutta tota, niin kuitenkin rahoiksi. Ja tota, niin pistin sitten tuonne, Autovex on semmoinen hyvä palvelu, nettisivu, jonne voi pistää tota, niin autonsa myyntiin, laittaa sinne tiedot ja pyyntihinnan ja sitten siellä autoliikkeet voi sitten tarjota sitä jotakin, jotakin mitä sitten haluavat. Ja sain sen nyt sitten kaupaksi ihan mielestäni semmoisen sopii, sopuu hintaan. Olisi nyt enemmänkin, mutta aina, aina, ottaa rahaa vastaan. Mutta kuitenkin se on nyt poissa mielestä ja poissa silmistä ja ei, ei yhtään mitään ylimääräisiä stressejä enää oman auton takia eikä ylimääräisiä kuluja pihalla seisottamisesta eikä yhtään mitään. Nyt voi sitten aina kun lähtee jonnekin pitemmälle reissulle, jos auto, autolla haluaa lähteä ja tarvii, niin tota, voi sitten vuokrata semmoisen. Niin sitä on aiemminkin tullut toimittu ennen kuin oma tuli hankittua ja nyt toimitaan jälleen samalla tavalla sitten. Mutta kyllä, ei ole enää autoa minulla. Ai että, mikä keveys on ihmisellä mielessä sen takia. Ja tota, no sitten jos nyt jotakin tolleen uutta ja mullistavaa, niin sitten taas esimerkiksi niin työrintamalla ei ole mitään uutta eikä mullistavaa, vaan niin kuin kaikki jatkuu niin kuin olisi täysi kesä. Minähän siis kesällä oletin jossain vaiheessa, että kun tulee talvi, tulee pakkaset, tulee lumimaahan, niin sitten niitä maastopäiviä ei enää niin paljon ole. Ja ketut. Siellä ollaan viikkokausia edelleenkin menty, vaan tien varressa merkkaamassa siellä tiealueen raja aivan samaa touhua kuin mitä keskellä kesääkin tehtiin. Siellä vähän nyt sitten jo joutuu niin kangella hakkaamaan maahan reikää, että sinne saa merkkikäpiä tarvittaviin paikkoihin. Ja että juu, enpä empatia enpä hän <coughs> Niitähän on toki kartottajalla monenlaisia töitä niin kuin eri naisissa niin kuin hommissa tuolla meitinkin työpaikan sisällä, mutta... Tuota, niin Jotenkin nyt on tässä alkanut vähän tuntua siltä, että ehkä nyt just tämä yksikkö, missä minä olen tässä nyt kesän ja syksyn näköjään talveina, toki sitten ensi vuodenkin vielä, kun kerta sopimusta on, niin, totta, niin töitä teen, niin se ei nyt välttämättä ihan just ole se, mitä minä nyt niin kuin näitä kartoittajahommilta haluan. Se, että ollaan niin kuukausi tolkulla, tehdään vaan maastohommia ja sitten kun ne periaatteessa pitäisi loppua, niin ne ei lopukkaan vaan ne jatkuu, jatkuu aina vaan. Että tota niin, joku, joku muu se sitten ehkä joskus tulevaisuudessa on, mutta mennään nyt tällä, kun tätä tässä on. Ja näillähän kyllähän näille sitten opinnot saa kasaan tässä, ei siinä mitään. Mutta tota niin, ehkä tässä jossain vaiheessa talvea sitten se painotus siirtyy sinne sisähommiin, mutta tota niin sitä ihmettä odotellessa vielä. Saa nähdä, koska niin tapahtuu. Öö, huomiselle päivälle maanantaille on ainakin luvannut kyllä sitten sen verran viileitä, olisiko jotain 15 pakkasta ja tuuleekin ilmeisesti, että tota, niin, tuskin on lähdössä mihinkään tien varteen. Että ihan sitten vaikka seison päällä, niin toimistolla, jos ei mitään muuta ole, mutta tota, niin, en nyt kauhean järkevänä pidä enää, että siellä sitten niin kuin mennään hytisemään tuonne noin Muuten nyt ei varsinaisesti ehkä niin ongelma, mutta meikäläisen sormet on aika niin kuin herkät kylmälle, että pitää olla hirveästi turvikasta kädessä, että siellä niin kuin pystyy olemaan ja siltikin, siltikin alkaa sitten herkästi kylmettyä. Etenkin tuommoisessa, kun ei ole kuitenkaan sellaista niin kunnon reipasta, aktiivista etenemistä ja liikkumista koko ajan, vaan siellä pitää vähän niin auhaa solmia ja kaikkea muuta, niin se on aika semmoista. Ei niin miellyttävää. Mutta kattellaan ehkä tässä sinne sisätiloihinkin jossain vaiheessa päästään sitten enemmän tekemään hommia. Öö, mitähän muuta tässä nyt on maailma pyöritellyt ihmisen edessä? Ei kai mitään. Otan tuosta kohta nuo sipsit tuosta vähän auki ja pikkasen konvehtia tuosta ja tota, taidanpa keitellä tähän jonkinlaisen lämpimän kupposenkin kylkeen, kun niitä nyt tuolla kuitenkin on, niitä, niitä ja vielä, vaikka ei äsken saatu lisääkään. Ja tota, ruvetaan nyt sitten seuraamaan tätä kisaa täällä ihan, ihan, ihan jännityksellä. Kymmenen kierrosta on mennyt, vielä on 48 jäljellä, eli ehkä tässä jotain ehtiä tapahtuu. Katsotaan, miten on. Niin ja hiihtoja, se kausihan on myös tässä niin kuin alkamassa, ihan siis telkkarihiihdot, sohvahiihdot, mutta en ole kyllä nyt ehtinyt yhtään oikeastaan katsoa. Vähän katoin tuossa aamupäivällä striimin yhteydessä, sinne sivusilmällä silleen seurasin, sitä naisten, naisten kisaa tänään, mutta eihän sitten nyt tullut suomalaisilta niin kuin yhtään mitään en tiedä mitä ne siellä oikein niin teki. Kai ne kovasti nekin yritti hiihtää, mutta vähän se nyt jäi jotenkin vaillinaiseksi se homma. Mutta niin, omat hiihdot ei ole vielä alkanut. Odotellaan, että tulee lisää lunta, koska nyt ei pääse minnekään kauempana oleville laduillekaan, kun ei ole sitä autoa. Niin totta pitää otella, että lähilaudut tulee tuossa ajokuntoon. Ajokuntoon, ei kun siis hiihtokuntoon. No kuitenkin. Näin se täällä talvi on alkanut ja etenee. Minä siirryn nyt herkkuja ja formuloiden pariin. Hei vaan he.